huomenta. Tultiin tommosella veneellä tuolla Lahden yli äsken. Joo! Kyllä nää hetki meni. No meni siinä hetki. 800 kilometriä päästellään tästä Mannilla. Tanskaan. Tanskaan. Onko... Mikä tuossa pöydällä on tuo paperi? Se on katsastustodistus. Se on oltava, ei ne viranomaiset muuten usko, että tää on leimassa. Jos katsoo tuota kookelista, niin onko parturia seuraavasta liittymästä? Joo, se kyllä tarvis senkin. Ei muuten, mutta tuolla laivalla oli peili, niin mä kahtoin, niin vähän säikähin. Torstai-ilta laivaa ja katsastus oli torstai aamu 9. Niin. Mutta ei kai siinä. Mitä, että sä kun on vehkeet kunnossa, niin se on kun käy vähän vilauttamassa. Joo, ja kilpa-autonkin, niin moottori saatiin sinne. Joo. Hyvissä ajoin. Ennen kuin piti ajaa ylös. Torstai-aamuna ruvettiin nostaa jo öljyn paineita. Joo. No miten Vinssi? Se on poikki. Se meni poikki. Vinssi meni poikki. Joo. Että normaali tapahtumia, ei siinä ole mitään erikoista. Mikään ei yllättänyt. Mutta mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että otetaan seuraava erkanemisliittymä. Niin Joo, erkanemiskaista. Erkanemiskaista, niin aamupalalle johonkin tuohon McDonald'siin. Ne mennäänkö linjaa tuolla autokaistalle? Voi olla jonkun verran ahasta. On se varmasti ahasta. No lipaat tulee aika matalalla, mutta... Olisiko se tonnikala pepperoni pannupizza aamupalaksi? Maailman ensimmäinen sähkökäyttöinen laiva. Niin ne väitti. Onko tää sekki vai KR? Tämähän on ruunu periaatteessa, mutta... Oh. Niin ei mennyt koneeseen. En mä tiedä, mä kokeillut. Ei se ollut. Nää on eri maakoneita. Miten? Joni on vessasalilla. Laitetaan kahvi sille. Siinä on sipulit vieressä. Joo. Meillä on vähän meillä on erilainen kahvikulttuuri. Paahdettu sipuli siihen kylkeen. Tai päälle. Missä me ollaan? Voitko sä kertoa? Me ollaan Ruotsin ja Tanskan aluevesillä. 20 minuuttia olisiko ollut. No tuleekohan sitten, kun Pekkevoldin poika tulee venneellä, niin tuleekohan se tuohon niemen kärkeen? Ei tuu, kyllä se menee paljon kauemmas. Onkohan se Joni jäänyt lukkojen taakse sinne vessaan? Se oli nimittäin melkoinen labyrintti tuo vessa. Oliko se vaikea? No oli se vaikea. Kyllä mullakin hetki meni tajuta, että miten sieltä pääsee ulos. Tanska on tuossa selän takana, niin mennään sinne. Siitä sitten päästellään 200 kilometriä, niin ollaan määrän päässä. No tuuleeko? Tuulee! Ei pysy kahvikupissa. I'm old, she's young. Well, people laugh behind my back. They say I die of a heart attack. Oh Lord, Lord. Lord, I love my baby so, but I will never let her go. My baby rock all night long. Liikenneympyrässä liikennevalot. Se on ihan tanskalaisten omaa keksintö. Et saa mitään järkeä. Sä nyt menee vähän idea tästä liikenneympyrästä. On aika merkillinen. Päästiin kuitenkin sisälle ympyrä. Otetaanko heti 2 kierrosta, kun päästiin sisälle?
Ja kato, nyt on sattunut niin, että nuo ei pääse ulos. Ei, ne pääse ulos. En tiedä, menikö mä vähän väärään suuntaan, mutta... So young. Oh, Lord, Lord. Oh, Lord, Lord. Lordy, Lord. Otin paakelsin tohon Niinku päälle. päällyruuaksi. Joo. Se olisi vajaa 100 tuonne. Kovastikin vajaa 100. Siellä se malttamattomana odottaa tuon meidän ratsu. Ei on seuri. Niin paljon vettä. Ei laitettu vettä vielä, pitää muistaa. Ei me vettä laiteta tässä. Ei laitettu. Vähentä. Joo. Kanoja! Siellä on hanhia. Ota. Mä röökaan tämän. Ei aina ole pakko olla tupakkisuus. Päästiin perille. Joo, päästiin perille. Hieno koju. Ollaan Tanskassa Odense Congress Center ja tässä meillä on pilttuu pystyssä ja kilipuri pestynä. Nyt lähdetään hotellille nukkumaan ja... No siihen ei olla totuttu. Ei. Sitä mä sanoinkin, että mitenhän sä käytte, kun mennään hotellille. 10 kuljettajakokous ja sitten katellaan tuo rata tuolta ja käydään suttailemassa siinä. Siinä on 4 showta huomenna ja semmoista. No, auto vähän siistinen. Auto on ihan asiallinen. Älä mitään. Älä mitään. Joo, mikä homma? Mennään ekat suttailut nyt vetämään tuonne, että kello on vähän 11 jälkeen ja pitäis mennä vetää eka show sinne. Käydään kokeilemaan. Toimiiko? Vettä tulee. Vettä vähän tulee vielä. Hyvä! Ja tak, og så har vi Timo, der kommer ind fra Finland. Det er Black. Der har jeg så med sådan en C-klasse, som der har en dieselhøvl i. Prøv at se, hvordan den smøger sort også. Han er verdenskendt, ham her. Han er fuldstændig lukket. Hvad? Det kan sgu da ikke være det der. Det er helt vildt der. Bort. Altså, det er jo grundlæggende, det er jo hvis det er 300 turbodiesel motor, kørs med 177 hestes, så en gammel dieseltramper fra en taxa fra nullerne, fra start nullerne. Den er sådan så bygget op efter i det der. Prøv at lægge mærke til, det er en klasse. Men det er sådan en lille for, det er jo sådan en facelift, det er alle mulige klasser på en gang. Men altså, der er smøget hele vejen fra Finland, og hernede. Sådan. Det lugter lidt godt. Lordy, Lord.
Onkohan meillä polttoöljyä tankissa? Voit katsoa polttoainetilanne. Oliko mitään epäselvyyksiä tuossa ajamisessa? Ei. Oliko autossa? Ei. ATF lisättiin. No vähän joo. Se on vähän... Nyt se lähti se. Se on vähän se ohjausteosti on vähän semmonen omituinen. Se vaati vähän öljyä. No joo, sitäkin. Ja sitten se on vähän, että se... Täällä aina jenkaa, että se toimii. Sitähän sä osaat antaa. Jenkaa, joo. Kyllä. Mä kuvasin Instagram live kun tuli pikku osuma. Lähikontakti, joo. Oltiin lähikontaktissa, voidaan käydä katsomassa. Melkein voi sanoa, että päästiin säikäyksellä. Se oli puolenvaiheessa. No onneksi jopa tuli kaveri sanoa, että hän menetti turbopaineet ja niinkö vedon. Ja sillä oli niinkö veto lähti pois puolenvaiheessa ja mä koppasin vähän perähäs sitä. Mersusta lähti niinkö koko keula. Ja flektiin asti se painu kyllä tuo eturauvat ja muuta, mutta saatiin se aika hyvä malli. Thanks. Are you ready again? Any damage or? Yeah, it's ready. Okay. It's ready.
Joo, vähän siinä pikku nikkarointia sitten tehtiin ja pari nippusiettejä ja vetoja taas. Voidaan käydä katsoa herra Olsenin autoa, että onko ne saanut nikkaroitua sen kuntoon. Eli Se on tämmönen semi. se on tämmönen ihan siisti Hyundai. Ja se ei nyt paljon vähän se rääpäsi no ne on pojat jo se askarellut suoraan, että täällä oli diffuusori, peltinen diffuusori. Ilmeisesti siihen se otti koviten, että ei se nyt ihan kauhea mälli ollut. Että. Se meni ainoastaan vähän ruttuun se. Kaverit vaan nauraa. Joo, ne vaan nauraa. Niin ei se nyt kummempaa, että tehtiin vaan tuttavuutta naapurin kanssa. Niin. Ja Mersukin on yllättävänkin oikeinkin hyvän näköinen. Vähän me jouttiin askarella siinä. Tuo umpio... Paljon uudelle häviä. No ei se uudelle häpiä paljon. Vänkäri umpio sinne lähti irti ja puskuri saattoi tippua. Mutta muuten nyt se on taas vähän niinkö vetoja vailla. Ja oli mukava päästä vähän ajaa, oli kuiva keli. Nyt taas pikkusen ropsautti vettä, mutta toivon mukaan reilu tunnin päästä meillä olisi seuraava show-homma. Oikein hyvin käy, niin voisi olla vähän kuiva. Oikein hyvin kun kävisi, niin olisi kuiva keli, mutta katsotaan miten käy. Sitten jos ei ole, niin sutitaan märällä.
Lähdetään kiihyttämään. Niin, drag racing. Drag racing. Lähdetään drag racing 201 metriä. Kaasupohjaa ja vaihteet läpi. Paljon Mersu kulkee. Yli 200. Mutta ei se kyllä 200 metrissä siihen kiinni. Melkoinen ohojus, jos sen tekee. No se voi olla mielenkiintoista. Miten me mennään sinne? Ajamalla. Sekä Tämä on yleinen tie. se on. Pitää vähän katsoa, että mennäänkö ajamalla. No eipä tässä nyt paljon ole vaihtoehtoja. Kokeilla. Oo. Mitä luulet Memarista? No se voi olla, että voittaa pidossa. Ja päivän toiset teka-ajo ei päästy, kun huomattiin tuossa, kun lisättiin aamulla ohjaustehostimen öljyä, niin
se kusi läpi sitten tuolta yhdestä putkesta, niin, mutta naapurilla oli uusi ohjaus, hammastanko, ja vaihdettiin se tuossa aamujumpaksi. Eihän se ollut homma eikä mikään. Ei se nyt ollut. Ja nyt me mennä suttaamaan ja ryökäle vähän vettähän se tulee, että. Mutta mä käyn. Käy. Moro. Niin mitä sanoit? Että sille kävi sillä lailla. Suttasit liian kovaa. Eturattaalla. Joo. Niin lippa pitää hakea. Lippa jäi matkalle. Se jäi matkalle. Missä ollaan? Ruohtisan. Ei aivan vielä. Ollaan lukios verikyltti. Jäätävä silta. Se on kauhia mausoleu. Hirviä. On se hirviä koko ajan. Tätä on rakennettu monta päivää. Lähettiin menee. Lähet. Joo. Se oli Denmark Autoshow siinä. Se oli Denmark Autoshow siinä, joo. Oli vähän, meinas olla kyllä vähän kurjat kelit. Ei olisi haitannut, vaikka olisi ollut vähän paremmat kelit. No ei se mitään. Rengas sinne lähti vähän Ratas lähti, eturatas lähti vanteelta. sijoiltaan vähän niinku pois. Joo. Että siinäpä ne suurimmat huolet. No ei oikeastaan ollut. No ei, ohjaustehosti on kyllä vähän semmonen, varsinkin tuossa huomaa, kun tuommoista pikkupyörittelyä veivataan rattia laijasta laitaan kaasupohjassa, niin ne nestekään, eikö öljyt varmaan käy vähän lämpimänä, niin se menee vähän niinku tilttiin tuo ohjaus. Mutta hauista saa treenata. Joo, hauiskääntöä otin nyt otin kausikortti Actilifeen ja pelkkää hauiskääntöä. Joo. Älä mitään. Älä mitään, joo, ruohtiin tullaan nyt Malmöhön. Katsotaan saadaanko laivakin muutettua. Niin. Ja voi olla, että mennään aamulaivahan. Aamulaivahan. Meillä on maanantai-iltalaiva ois, mutta ehkä me katsotaan miten käy. Semmosta.